klassikko syntymässä. Voipi olla. Miten Helkkariheppo menee? Perkele. Uusien pissin opettelu. Rumpaleille. Sitten tohon ylempään. Siis tähän ylöön. Onko toka kerran? Ai toka kerran? Joo. No niin. Mä yritän seurata teitä. Joo. Tiiviisti. Joo. Ja sitten siinä ei tuu poota sillä toka kerran. Se jää siihen. Mennä sinne. Ei se jää siihen E. Ja sitten alkaa alusta. Mä soitan loppupisin. Niin tossa on nyt se K-kierto niinkö? Melkeinpä. Okei. No niin, yritän nyt painaa sen mieleen. Mä yritän. Oi vittu. I'll try. I'll try. Haluatko sä... Äskeinen kappale, miten meni äskeinen veto? Tuli ihan siellä vähän virheitä, mutta ihan hyvin noin niinku omasta mielestä niinku ihan ok. Lähtökohdista nähdä ihan jees. Juu. Paskaa. Totta. Puhut vähän mukaan siihen. Miten kävi? En tästä tuu paskaakaan, kun ei oo murhaa. Sanoppa.